Suomessa. Mä korjaan tätä. Eli silleen, mä ostin tän eilen ja se tuli tänne. Silloin kun mä ostin, mun piti olla tähän. Mutta mä poistin nämä videot. Mitä vähän erilaisia videoitakin. Jos sä nähdään mun naaman, niin saat nähdä sen. Niin jos tää saa 10 rikkasen, niin siis voi näyttää sen. Ei se mulle ole kiire. Menissä tänne tonne. Menee oi. Tämmöstä. Mä käytän rasvaa. Mahdoton rasvaa. Noin. Tuohon. Tässä me ollaan vähän siis sotkusta ja muutakin sotkusta näköisen. Tää voi olla ehkä pikkasen lyhyys, mutta mä koitan saada jonkun. Mutta sitten koitan kyllä tehdä toi. Mitä mä teen tän? Nyt mä omaan pohkiin. Tässä. Olelinnissä. Tähän kuuluu tämä. Noin. Roskottaa nyt, mä tehdään sen. Eli ota tämmösen, kun se on pohki. Läpiäkö liimaa? En tiedä, onko se siitä. Hehehe. Mä otan nyt yhden toisen. Tää pitäisi olla. Tästäkin loppu. Katsotaan kokonaisen sittenkin. Noin. Rasvaa. Tätä vähän kahtaa vedettä. Vauvaöljyä. Vahtaa se vielä nestimessä. Noin. Ja sitten mun tehtiin sekoitusväline. Sitten piilarinnestettä. Ei luoksoida. Sapulleista. Älkää väittäkö näistä tästä äänestä, koska me tehdään kakkua. Sitten lisää. Eli jos te haluatte ostaa tää ruoka, no niin vaan nää, niin että tässä suosissa. Eli mä otan nyt täällä kertaa. Mä liitan niille. Ei kirjoittaa niin, koska liitetään näin. Ilmekkaasi. Täällä on itikko!
aika paljon hyvääkin. DD. Mitä tapahtuu? Ei mitä tapahtuu. Sekoitetaan. Eli Jumalan takaisin nimellä sun oman kautta. Näitä mun kaikki sanomit. Eli nähdään ensi. Moi!